Eli tervetuloa tähän päiväkotiin ja kaikki. Minä sanon jonkun värin tässä päiväkodissa nytten, niin se tulee tähän minun taakseni. Sitten se kenellä on rusetti päässä on lila. Jee, rusetti, hyvä rusetti, älkää kehuko minua. Ja kenellä onkin malletto päässä, saa tulla tähän jonoon. Kenellä on häntä ihan kippuralla? Saa tulla tähän jonoon. Ja kenellä on... Kuka asuu Afrikassa? Saa tulla tähän jonoon. Jee, mä. Okei, no niin. Nyt leikitään leikkiä. Sellaista kuin, että minä kierrän tässä. Näin vaikka. Kuinka sellainen? Sitten. Näin. Kaikilla on kuiskattu nyt joku laji. Ja sit mä huudan sen lajin. Kärpäset leijuu kaatossa. Kärpäset leijuu kaatossa. Minne ne kärpäset menee? Sitten te tulette tänne. Noin. Sitten minä huudan. Ketkä on dinosauruksia? Dinosaurus pomppii, pomppii, pomppii. Dinosaurus sytkyy. Näin. Noniin, kukas on sellainen? Kukas mahtaisi olla? Virtahepo. Virtahepo kävelee ylös alas näin. Virtahepo kävelee ylös alas näin. Virtahepo, virtahepo, virtahepo. Noniin, kuka on virtahepo? Tulee tähän. Jee, virtahepo, virtahepo. Noin. Noniin. Ja viimeinen sieltä tulee sitten Ankka. Ankka ui, Ankka ui. Ankka vinosti kameraa heiluttaa. No niin. Tämä eskaripäivä oli tässä. Ja nyt pitäisi mennä päiväunille. Olisi päiväunien aika. Kuka vai siinä, missä olette? Minä en halua nukkua. Minä en halua nukkua. No niin, nyt pitäisi nousta kaikkien ylös sitten. Ja aletaan odottamaan noita, kun vanhemmat tulee. Siis kaikki varmaan kävelee kotiin itse, paitsi sä on sovittu, että sulle tulee vanhemmat hakemaan. Okei. Ai kappas, hei, mitä se eskaripäivä on mennyt? No vähän ränttäliksi, mutta on se ihan hyvä. Jee, vihdoin pääsen kotiin. Olisiko saanut kaveria? Olen saanut kaverin. Niin, voiko joskus tulla teille? Voit hyvinkin. Tunnen äitisi. Sun äitisi on Melodi. Olen hänen äitinsä. Niin, Melodi, hei. Siis tähti. No niin, nyt me taidetaan lähteä kotiin. Hei hei.